Ja se on Kuka joku täällä taas, ja tällä kertaa pelaamme taas Minecraftia, ja tallennus toinen, unohdin sen siihen. No, ei haittaa pelaamista, no. Noin. Ruutu taisi kävästä vähän mustana, kun laitoin vahingossa fullscreenillä. Olen niin tottunut ja luon pettämätön taktiikka tähän hommaan. Päästä tänne! Nälkä. Minulla on nälkä. Apua! Kuolen nälkään! Apua! Apua! Juoksee ympyrää! Apua! Ja se on jo. Expa-pallo. Mitäs tos tekee? Ainutkeen. Se jäi sinne. Ruokaa. Syödään mädännytnyttä lihaa. Se on ravitsevaa. No niin. Joo. Mitä? Mä vaihdan ensi jaksoa varmaan ton skinin. Jep jep. Niin. Tää kaivos voisi... Mikä kaivos? Tämä jakso voisi sisältää puunhakkuuta. Jee! No, en tiedä. Ei kaiveta, kun katsotaan tästä vähän puuta ja sille puuta tarvitsemme. Siellä. Ei kun nyt sitten tippu. Mä tulet tänne. No tulit sitten. Endermies, tänne päin. Apua, se tulee peräs. Tuleeko? Tulee se, tulee se! Terve. Nyt mulla on kaikki kimpussa. Ai. Hyvä juttu. Kohta tulee kuitenkin creeperi. Ei saa tulla. Se on laitonta. Sakö. Terve. Terve. Oho, se onkin viisas. Apua, se on viisas! Se olikin viisas, se mukautu. Mukautu hommaan. Se oli viisassa yksilö. Smart one. Niin. Eikä En tullu kipeäks kahdesta. Kiiva. Mulla on yksi kaveri ja me ehkä pelataan multiplayer kahta, jos servun sais ja silleen. Ja nimi on Valkispro, eli tässä näin. Eli niin. Mä oon jäätynyt. En tiedä mitä tehdä. Kaivamaan ehkä taas jälleen kerran. Ja tässä oikein muutakaan tekemistä on. Pitäis kiroilla siellä. Skeletonit kiroilee siellä. Kilpa kiroilee.
Vaikea. Yllätyys. Et osunut. Osuit sentään ladon seinään, mutta et minun. No niin. Creeper. Terve. Ei saa tulla. Terve. Vasta pro. Ei! Ei saa. Yritit kuule huijata. Niin. Kaivos. Tylsä sana. Kaivos. No. Mä tiedän. Mä keksin muutakaan. Sanaa siihen. Ei ollut tämä. Okei, mä häivyn. Ei ollut tämä. Sori. Se oli tää. Oi! Nyt nähdään tappelu. Skeletoni ampu spideria. Reilu. Kanavaa kattoo. Mitä? Kanavaa kattoo. Mitä? Terve. Joo. Skeletoneja. Pau. Ei oo enempää nuolia. Voihan. Kuinka monta näitä on? Siellä on vielä creeperikin. Ei ole reilua. Ai, miten ne osuu? Mitä juuri tapahtuu? No, ehkä kun mä perkele kuolin. Ehkä sitä tää... Ei oo reilu. Ei oo reilu. This is unfair. Hyppy. Ai. Miksi creeperi räjähti tähän? Ja täällä on liikaa mobeja, jotka sekoilee. Ei helvetti. Miekka, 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 miekka. Ai ai, ai. Tämä ei ole reilua. Ylivoima. Sielläkin. Ollaan ylivoima. Yliryhmitys. No niin, nyt vaihtuu osat. Kohta vaihtuu osat. Koska kohta te nimittäin palatte. Tai vaan tuuliin. Ei kun palatte, tukkahtiin. Niinköhän se meni. No, et pääse sisään tuotaan. Kahe melu. Terve, terve, terve. Mitä sä teet mun katolla? Häivä. Mitä sä teet siinä? Häivä. Joo. Mitä sä hyökkäät mun kimpuun päivä? Mulla ei hajukaan, milloin mä aloitin tämän videon, kuinka kauan tästä on mennyt, koska en muistanut katsoa videon, eiku kelloa. Niin. Joten saa nyt nähdä, minkä pitoinen tästä tulee. Että siltä. Ja nyt mennään kaivamaan. Tylsä sana, kaipamaan. Jee. Mun jousi. No, se nyt meni. Ei voi mitään.
Se oli kaivos. En ikinä muista sitä olinpaikkaa. Sen kaivoksen paikkaa. Ja se on tässä. Se on niin hyvin piilossa. No. Siinä on hyvä. Siinä on hyvä portti sille vaikka. Olkoon mikä vaan. Kannattais kyllä juosta, kun Nikita kuluttaa enemmän tätä ruokaa. Ostio. Löl. Mikä se oli? Valo. Tulkoon valo. Ja missä skeletoni? Se herra skeletoni, missä olet, niin voin tappaa sinut. Siitä tuli vähän soihtoja. Rautaa ja staffia. Ei mitään. Kuin vettä. Ja. No, sitten täällä on varmaan luola. Ei, vaan... On. Koska nyt pitäisi olla päivä. Eli veden yläpuolella pitäisi olla valo. Mut ei. Joten se on oltava luola. Syödään tässä mattolla. Luola. Pieni. Vesiluola. Sanoinko mä pieni? Se on ravine, eli rotko. Ja se on hyvä paikka. Että... Hyppyy! Näin. Mutta mun kimppu kuitenkin hyökätään. Mun hyökättiinkin. Ei saa hyökätä. Se on laitonta. Täällä on level 25, joten täältä ei voi vielä löytää timantteja. Ei saa. Oli. Oli. Jousi. Kunnes eräät voivat ja hävittivät sen. Ei saa hyökätä päälle. Hei, tää... Level 11. Siis blokkileveli. Ja pitäis olla tässä. Timanttia! Timanttia! En halua nyt kuolla. En halua. Timanttia! Jees! Nelososa timanttia. Jees! Ei saa hyökätä. Melaa vaan. Tässä vähän tätä. Ja tietenkin siellä kohta hyökkää joku enää tipun laavaa ja menetän timantin. Tietenkin, niin se on aina mennä. Täältä voi myös löytää aika hyvin. Ja katsotaan, kunhan tätä turvataan selusta. Just in case. En tykkää olla laavan lähellä, kun löysin timanttien. Onko tää todellistakaan? No, tää on liian hyvä ollakseen totta, joten mä ihan varmaan... Mä sain ne, mut kuitenkin. Mä timun kohta kuitenkin laavaan. Sillä viisaampana lähtisin tätä heti pois, mutta... Pakko katsoa, onko täällä vielä jotain.
kaupunki käydä kiinnostumaksi, koska timanttihakku on yhtä suuri kuin saadaan obsidiaania laavasta, kun sitä jähmätetään vedellä ja sitten päästään netherin ja niinku erilaiseen Minecraftin helvettiin ja sieltä saa myöskin kaikkea kaiken muista arvokasta stoppia. Tai joo. Missäkään. Mietin, milloin kohan pääsen taas ympäri tästä, tai pääsen ympäri. Pääsin jo. Ei timanttia. No, joo. No joo, löysin 6 timanttia ja olen tyytyväinen siihen. Ja tuolla on creeperi. Ja haluaisin päästä täältä turvallisesti pois. Kiitos. Ei helvetti noin ärsyttävä ääni noin. Enderman elää. Mä en halua tippua. Okei, se on jonnekin kultaa. Jonnekin kultaa. Hieno. Ei hyökkää. Kiitti poika. Ei hyökkää. Hyvä. Pitäis suorita ulos vielä täällä. Jostain. Jaa. Tähän näin siinä. Siinä vaan, lavatrakki. Vielä lisää timanttia. Onko tää edes totta? Ei tää kuitenkaan. Kohta tipun lavaan. Syön. Niin justiin. Kohta tipun laavaan kun syön. Aha. Tämä. Nyt on uusimpia päivityksiä. Ei. Että mene sinne. Ei. No se meni sinne. Ei hae. Meillä on timantti. Ui. Laava. Ei saa pelotella. 9 timantti. Kiva. Hyödän vähän. Sen jälkeen nyt pinnalle heti. Immediately. Ja mä myös tarkoitan sitä. Mulla ei oo koskaan enää ollut näin hyvä timanttituuri. Okei. Käytetään perinteistä keinoa. Ja selusta turvat. Kohan täältä vettä niska. Ihan hiiltä tulee niskaan. No, on se parempi vaihtoehto. Kestää. Vielä varmaan 20 blokkia ylöspäin. Rauta. Sieltä tuli veljäniska. Eli sora. Joka on englanniksi gravel. Ja sano sitä velliksi. Olkoon vaikka niin. Ja tulee taas tän niskaan. Tota, joo. Tässä on hyvä tekniikka, ottaa soihin. Jos sitä on paljon, niin
ja näin. Miksi mä olin tonne päin? Mutta pitäisi olla perillä. Ylhäällä. Fail. Double fail. Epic fail. Miten mä tuon... Tämä on trappi. Noobitrappi. Tipu alas. Tipu uudestaan. Tipu vielä kolmannen kerran. Tipu vielä. No niin, mä kuulen jo kana. Kana, kana, kana. Kana, anna kalaa. Hä? No joo. Siinä on jo. Tiltti kerros päästään pois viimein. Mittäköhän kohti. Anna muni jonnekin. Kai. Joo, tässä. Tässä on vielä yksi. Ja... Pitäis vielä löytää kotiin, joka saattaa olla hiukkasen vaikeaa. Ehkä. Merkataan tää paikka. Näin. Kauhean limanen ääni. En oo puruaka. Siellä on mun talo. Okei. Okay. Hyvä itse. Mutta mä kuolen näille tänne. Toistomerkit. Ja se oli kyllä hyvä, että mä laitan. Löytää kai takas. Uppista ja pumpit. Ai! Saatana! Ai! Ei saa pilalla. What are you doing? Derp. Mä oon sisään mennyt. Spideri. On niin aito aivi! Sinne meni spideri kyllä. Sanoisin. Ei taas räjähdy vittu. Sinne löytyy se. Ja... Kohta näytää sekin. Ei! Perkele, mitä mulla vaivaa ku... Kukaan. Räjähtynyt nerää. Näitä creepereitä. Niitä näitä. Ai. No, pääsin vähän pois nopea. Siin. Tämä paikka ja... Tästä... Onnistuin tippumaan sinne. Tästä tänne. No niin. Dead pointti. Ei helvetti nää tavarat lentelee. Mulla on lihakilpi. Lihakilpi. Joka meni. Joka kuoli. Lihakilpi kuoli. Ai, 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 ai. Mitä toi vielä tekee? Ampuu. Miks? Mä oon jo kuollu, et sä nää. Ja pamautetaan tosta... Toi... Skeletoni. Ja
Hiivastan tästä. Ohi. Ei. Hieno. Skarsoni on nyt ampumaan krittere. Mitä helvettiä? Kuka siellä räjähti? Heruprine? Vai? Joo. Creeperit nykyään hyökkää näköjään Skarsoninkin puhki. Ne hyökkäs ennenkin, mutta siitä oli semmonen ajanjakso, jolloin ne ei hyökänny. Mutta nyt ne hyökkää näköjään. Kai. Kova. Ja nyt lagi pikki, apua. Ultimate trolling. Kaikkialla näitä. Ai, olen tänne taas jälleen kerran. Enkä suostu laittamaan. Peaceful, en. Olen hardcore miehiä. Syödään raakaa kanaa. Se on hyvää. Mikko käteen ja manoks. Käkseen. Perääntykää miehen. Ai, lagiin. Lääkipaikoittaa. Ja joo. Tää video on kestänyt varmaan jo aika kauan, joten kun mä suoriudun tästä kotiin, niin päiväkin alkaa tulla, niin sitten tässä olisi varmaan siinä. Ei helvet. Ei saa hyökätä. Ei saa. Okei, nyt otin paitsi nämä komat tästä. Paum. Nyt lähtee. Heppo. Boom! Nopeet on yleensä. Okei. Ei hyökkää. Ai. Avesome trolling. Niin, nyt ne räjähti mun taakse. Ei vittu. Vittu saatanen peska, jumalauta saatanen vitun creeperit. Jäiköhän timantit? Ei saa. Aha. Ultimate trolling. Let's troll creeper. Paljonko, mitäköhän jäi? Otetaan siltä kannalta, että mitäköhän jäi? Jes, timantit säily. Jees. Hyvä juttu. Otetaan, mitä mulla säily? Näyttäis, että suurin osa säily. Mikä on tietysti ihan hyvä. Tää on tosi hyvä. Aika suuri osa säily, suuri osa ei. Mun hyvä kieli. Minun ristiriitoni. Okei. Lammas. Nyt saadaan sänky. Jee. Ai niin, nyt tuluksilla voisi käyttää, mutta mä taisin jättää ne chestiin. Jälleen kerran. Täytyykö lisää lampaita? Tarten sängyn. Tarten vielä 2 villaa. Ei voi olla niin vaikeeta spannata 2 lammasta. Siellä on yksi. Jep. Tuo vähän enemmänkin. Musta lammas. Suvun musta lammas.
Häpeä. Menee nyt. Sitten vielä yksi lammas. Villoin muuten voi tehdä eri värisistäkin, mutta mä en halua kuluttaa tätä mustaa, koska se on melko arvokasta. Ja niin, saatiin vielä sänkikin siitä ja silleen. Että nyt vaan hiihdetään tästä kotiin ja se olisi sitten melkeinpä siinä. Syödään timantteja, niin voit syödä. Harmi. Timantit ovat hyviä. Mä olin kuulevainen creeper. Noniin. 9 timanttia on tosi paljon. Sanoisinpä, että on. No joo. Tehdään sänky. Puutkin meni. Käydään hakkaamassa yksi puu. Tarkoitan yksi raakapuu. Noin. Tästä tehdään puulankkuja, tammilankkuja. Ja tadaa. Näin. Yksi puu. Kattopuu. Se on hieno. Mä en keksi mitään käyttää yhdellä puulla. Laitellaan tohon. Valmiin. Niinku. Parempi näin. Ja tää video on tosi pitkä, joten niin. Editoiminen saattaa kestää, mutta ja YouTubeen laittaminen ja silleen, mutta tänään sen pitäisi kuitenkin 25.4. tulla YouTubeen. Kuten myös edellinen kolmas osa, jota eilen piti jo tulla, mutta en ehtinyt editoimaan, joten niin, muistakaa klikata, tilata ja kommentoida. Ja silleen, se on moro.